voimaksi uupuneen. Sousi armon luoksesi tulla mun. Hengellä täytä niin, että virvoituu. Henkesi Herra, ikinä palassuu. Sydämen kylmän rakkautta muuttanut. Käteni heikot puolesi ojennan. Hengellä täytä voimasi odotan. Henkesi Herra, heikolle voiman tuo. Elämän muuttaa uudeksi kaiken luo. Ylistyslaulun sieluni virittyy. Jeesusta kiitän, voimansa vedeltyy. Ei tähän kuuluu varmaan ihan hyvin kuin tästä. Joo, hyvä. Joo, rakas taivaallinen Isä, anna Isä tähän hetken pyhän henkesi voima ja apu. Herra, kaikki se mitä tarvitsen, että sinun nimesi kirkastuisi Jeesuksen nimessä. Aamen. Jeesus sanoo meille sanassaan, henki on se, joka eläväksi tekee, tai joka tekee eläväksi. Lihasta ei ole mitään hyötyä. Ne sanat, jotka olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Profeetta Jeremia kuvaa Jumalan sanan voimaa kauniisti. Sinun sanasi tulivat ja minä söin ne. Ja sinun sanasi olivat minulle riemu ja minun sydämeni ilo. Sillä minä olen otettu sinun nimisi, Herran Jumala Sebaot. Jeremia 15 ja 16. Ja tämä kohta, tai silloin kun minä sain löytää Jeesuksen, tai Jeesus löysi minut, kummin päin nyt vaan, niin oli vuosi 79. Mä kerron vaan muutaman sanan siitä. Ai, kuuluu hyvin sinne. Joo, kuuluu jo. Joo, ja se, että Jumala löysi minut niin tanssilattialta. Silloin vuonna 1979 olin siellä edesmenneen mieheni kanssa ja nyt sä tuit liian lähellessä. Ei ole, antaa väliin. Se on tuommoinen välimatka, oli hyvä. Ja niin Herra tuli siellä tanssilattialle ja sanoi kesken kaiken, että Riitta, sä et kuulu tänne. Ja mä ajattelin, että kuka mulle puhuu. Katselin ympärilleni ja tajusin, että se ääni kuului mun sisältäni. Ja siitä meni viikko aikaa. Olin menossa äidin luo perheeni kanssa käymään ja äiti sanoi, että oi miten ihana tyttö, että tulit kotia, että meillä on tänään rukouspiiri. Ja sama ääni sanoi, että Riitta, sun iltas on tullut. Minä sanoin Jumala, että en tahdo. Mitä sanoo mun mieheni ja mitä sanoo ystävät? Ei, Isä. Mutta Jumala oli päättänyt. Niin kuin Raamattu sanoi, minkä Jumala tahtoo, sen hän tekee. Ja niin se rukousilta tuli siinä ja mä sanoin äidille, että kyllä mä voin kahvia jäädä keittämään, kun ne on kaikki tuttuja mulle ne ihmiset. Ettei tarvitse sun äiti hävetä sitä. No he menivät pitämään sitten sitä rukouspiiriä sinne kamariin ja mä jäin siihen keittiöön ja mä itkin ja kulin keittiön ja pihan väliin ja mä en tiennyt mitä mä itkin. Kunnes tuli loppurukouksen aika ja äiti huusi, että Riitta, haluatko tulla tähän loppurukoukseen?
ajattelin vielä mielessäni, että eihän tuo ota eikä anna, vaikka mä tuohon menen. Mutta siinä kun tuli minun vuoroni rukoilla, Jeesus ilmestyi. Se oli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Mä tajusin, Jeesus, mä oon niin syntinen ihminen, mä en voi lausua edes sinun nimeäsi. Ja mitä siinä hetkessä tapahtui? Herra otti minun syntini itselleen ja lahjoitti mulle armon ja anteeksi antamuksen. Siitä meni vähän aikaa, varmaan puoli tuntia, kun mieheni tuli tuon Pasipojan kanssa sitä mummolasta ja hän huomasi heti, että muutos oli tapahtunut minussa. Hän sitä Riitta, mitä sulle on tapahtunut, mä vien sinut heti aikaa pois. Mä sanoin, että kävellään vähän aikaa tuossa järven rannassa ja niinhän me mentiin siihen ja mä sitä, ajatelkaa, kun Jumala antaa uskon. Puoli tuntia siitä, kun mä olin löytänyt Jeesuksen, usko oli niin vahva, että mä sanoin miehelleni, vaikka sä viet mut maailman ääriin asti, sinä et saa pois sitä, mitä minulle nyt on tapahtunut. No siitä seurasi semmoinen kurinalainen elämä 14 vuoden ajan, koska siitä Jeesuksesta ei pidetty. Se haluttiin riistää multa. Mutta eihän Jeesusta voida riistää. Raamattuhan sanoo, että joka minun tyköni tulee, kukaan ei voi riistää häntä pois minun kädestäni. Ja siinä omalla kohdallani heti uskontuvani jälkeen jouduin kovaan Jumalan kouluun 14 vuodeksi. Mulla ei saanut olla mielipiteitä, uskoa ei saanut näkyä missään. Ainoastaan siinä, että mä tottelin kaikessa. Niinpä mä olin 14 vuotta hiljaa. Mutta mitä se kärsimys teki minulle? Se riisui multa omat luulot itsestäni. Että jos siinä pieniä enkelin siipiä oli, kun mä tulin uskoon, ne karistettiin kaikki pois. Tulin näkemään, kuinka raadollinen ihminen minä olen. Kaikki sädekehät pääni yltä karistettiin. Jäin riippumaan Jeesukseen ja hänen rakkauteensa, se hänen antamansa. Ja suojaan löysin suuren lohdutuksen. Ja se mikä on ihmeellistä, koska mä en saanut puhua siitä Jeesuksesta, niin Herra opetti mut kirjoittamaan hänelle. Mä alusta pitäen kirjoittamaan isälle kirjeitä ja kerroin sisimmät tunteeni, että mitä mun elämässäni on. Ja Herra vastasi mulle niihin. Ja mä tulin aina autetuksi. Ja sitten oli Raamatussa yksi sellainen merkittävä jae, Psalmi 91 ja 14. Koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä hänet pelastan. Minä suojelen hänet, koska hän tuntee minun nimeni. Jumalan sana on niin voimallinen, että se pitää pystyssä ja antaa voiman. Ei tarvita muuta kuin riippua Jeesuksessa. Se riittää. Ja sitten nyt kun oli ystävänpäivä tässä 14. päivänä, mä kerron teille erään tarinan. Oli vuosi 80 ja odotimme Kuopusta ja tuli synnyttämisen aika. Ja lähdinkin sitten miesveimuksen keskussairaalaan ja menin illalla ja sitten pistettiin vielä yöksi nukkumaan sitten odottamaan, ettei ole vielä niin kaikki kunnossa, että tarvitsisi mennä synnytyshuoneeseen. Mutta aamulla sitten kello 7 niin tuli ne supistukset niin kovia, että sitten vietiin synnytyshuoneeseen. Ja kun mä avaan sen synnytyshuoneen oven, niin siellä on eräs henkilö synnyttämässä. Ja mun ensimmäinen kysymys, kun mä avaan synnytyssalin oven, oletko sinä uskossa? Ajatelkaa, synnytyshuoneessa kysyi ensimmäinen kysymys ja sieltä kuului vastaus, että olen. Ja minä olen kanssa ja sanottiin varmaan nimemme sitten, hän oli Inga ja sitten hänellä oli kovat kivut. Ja mä olin kuullut, että kun käsiä valelee tuon kylmän veden alle ja painaa siihen kipukohtaan, niin se helpottaa. Niinpä mä tein sen, mä menin valelemaan käsiä kylmän veden alle ja menin ja painoin siihen kipeään kohtaan. Ja kohta tuli hoitaja sinne huoneeseen ja sanoi, että tätä ei ole ennen tavattu synnytyshuoneeseen, että potilas auttaa toista. Mutta nyt heti peti. No sitä heti peti.
Ja minun synnytys sujui hyvin, mutta tämän Ingan ei. Hänellä jatkuu ja minä sain terveen ihanan Mikko-pojan ja mulle tuotiin ruokaamasta. En mä pysty mitään syömään, kun tuo ystävällä on noin hirvittävät kivut, että eikö jotain voitaisiin tehdä. No se sitten saatiin, onnistui se synnytys. Ja meistä tuli tämän Ingan kanssa niin hyvät ystävät siellä synnytyshuoneessa. Me jatkettiin sitä heti, kun me päästiin sinne osastolle. Ja miten sä Inga kestit ne synnytykset? Sen takia, kun mä ajattelin Jeesuksen kärsimystä ristillä. Miten paljon suuremmat olivatkaan hänen kipunsa. Ja no siitä kotiuduttiin sitten ja Inga asui siinä muutaman 10 kilometrin päässä minusta, mutta hänen äitinsä asui mua lähellä. Ja aina kun Inga tuli käymään äitinsä luona, hän tuli mua tapaamaan. Meillä oli ihania hetki, me rukoiltiin aina, mulla oli se vaikea elämäntilanne ja hän aina mua ilahdutti. Milloin tuli puseroraha, milloin mitäkin ja koskaan me ei käsitelty minusta rankkaa elämää. Vaan me etittiin aina sitä iloa siitä päivästä. No sitten mä kerran sanoin sille Ingalle, että kuule, jos mä joskus puhun jossain, niin en tiedä, oliko mä siinä mielessä puhunut missään. Niin tuletko Inga mua kuuntelemaan? Hän sanoi, että koskaan en voi sua tulla kuuntelemaan. Mä itkisin koko ajan. Mä tiedän, mistä sinä tulet. Niin ne vuodet kuluivat. Tuli marraskuu 87. Ja Inga tuli jälleen käymään siinä äitinsä luona. Ja Ingalla, hän oli mielisairaanhoitaja ja hänen puolisonsa oli juristi. Ja kumpikin oli elävässä uskossa. Ja tämä Risto oli hänen miehensä nimi ja hän teki aina palvelusta sille, että kun hänellä oli semmoisia huonompia osaisia, hän otti aina kenen asioita hän ajoi oikeudessa. Ja hän hankki heille vaatteita, että sai vietyä ne sinne oikeussaliin. Ja Inga sitten kaipasi Jumalan työhön. Sillä sairaalassa ollessaan hän yöllä, kun ne kävivät nukkumaan ne potilaat, hän siunasi ja rukoili hiljaa heidän puolestaan. Ja sitten tuli se oli marraskuun puoliväliin, kun hän tuli käymään jälleen äitinsä luona ja tuli muuna käymään sitten. Ja ajettiin rukoimaan. Hän kysyi aina mun mieheltä, että hänen nimensä oli Yki, että saanko vähän lainata Riittaa. Sä saat olla aina Riitan kanssa, mutta minä en. Niin me käytiin rukoilemaan ja Jumala näytti, että he muuttavat yläkertaan. Mä sanoin, Inga, että te pääsette muuttamaan. Kun hän oli sitä halunnut ja toivonut, että voiko me päästäisiin muuttamaan toiseen asuntoon. Mä sanoin, nyt te pääsette. Jos se nyt pitää paikkansa, mikä Herra näytti. Ja se oli viimeinen tapaaminen. Siitä meni aikaa, 2 viikkoa meni aikaa ja hän soitti mulle mun työpaikalleni ja sanoi, että Riitta, oli torstaipäivä. Hän soitti perjantaina, että mä menin vapaaseurakunnan aamuhartauteen. Ja se on hirveä arka oli Inga, mutta hän keräsi voimansa ja meni sinne puhujapönttöön ja sanoi, että mä tarvitsen kaikkien teidän seurakuntalaisten rukousapua, että meidän perhe liitettäisiin yhteen kultaisella siteellä. Hän soitti mulle perjantaina ja sanoi, että kertoi tämän ja sanoi, että kuule Riitta, kun mä olin tänään rukouksessa ja mä sanoin Jumalalle, että nyt on enää 100 markkaa rahaa. Missä se minun työni viipyy? Jumala vastaa Ingalle, Inga kaikella määräaikansa. Sitten Herra on tämmöisen ihanan ilmestyksen, mikä mä Ingalle siinä kerroin ja sanoin, että mitähän tämä tarkoittaa. No, ei Herra antanut siihen lupaa selittää sitä. Tulee se lauantai-päivä ja mä menen naisten saunavuorolla saunaan ja mä sain olla yksin siellä, mua itketti ihan hirveästi. Mä sanoin Jeesukselle, että mä koen, että Jeesus on mua ihan lähellä. Mä sitä, mitä viestiä Jeesus tuot minulle, kun mua näin itkettää. Ja menin saunasta kotiin ja puhelin pirahti ja Ingan äiti soittaa ja sanoi, että ootko kuullut tänään uutisia? Mä sitä en ole kuunnellut. Sanoin, että Inga on kuollut. Ja koko perhe. Minä ajattelin, että ei pidä paikkaansa. Mä sanoin hänelle, että mä tuun heti sun luokse. Ja suljin puhelimen ja soitin sitten niin kuin se Ingan vanhaan numeroon, mutta
Eihän sieltä kukaan vastannut. Mä menin sen Ingan äidin luo silloin illalla ja hän sanoi, että silloin Inga kävi marraskuun puolessa välissä. Hän toi muovisen joulutähden, vaikka asui niin lähellä äitiä. Sitten hän toi kirjan, emme sano hyvästi. Sitten tämä pikkuinen 7-vuotias Antti-poika liimaa keittiöakkuna 3 enkeliä. Ja tämä Inga oli äitinsä ainokainen ja se perhe. No sitten tuli ne hautajaiset ja Ingan äiti pyyti mua laulamaan siellä sitten ja mä laulan, jos minä pystyn. Hän antoi semmoisen rauhoittavan lääkkeen. En olisi varmaan pystynyt menemäänkään sinne, että jaksetaan olla siellä. Ja siellä kun ne kolme arkkua on siellä Seppälän siunauskappelissa, Antti on keskellä ja Risto toisella puolella ja Inga toisella puolella. Mulle tuli se Daavidin ja Joonatanin rakkaus mieleen Raamatusta. Inga rakasti mua kuin oma sieluaan ja minä häntä. Hänen rakkautensa oli ihmeellinen. Ja mä 7 vuotta kuulin tyhjällä haudalla itkiä teidän surutyötä. Ja sanoin aina Jumalalle, tai Ingalle, että Inga, sä oot lähempänä Jumalaa. Kerro hänelle, miten mulla on täällä raskasta. Ja nyt mulla on valtava todistus tästä. Ensimmäistä kertaa, mä vasta 2017 pystynyt ensi kerran puhumaan tästä Ingasta. Se on niin kipeä mulle. Siitä on aikaa yli 36 vuotta. Ja me oltiin tuolla erässä paikassa tiistaina. Ja mä olin viime pyhänä kertonut tää Palokan kirkossa tämän ja mä siellä itkin jälleen. Ja mä kerroin sitten tälle eräälle ystävälle, joka on täällä siinä tehtävässä, missä me oltiin mieheni kanssa. Ja hän on lääkäri ammatilta, että hän paremmin ymmärtää, että miksi mä aina itken. Ja hän kysyy erilaisia asioita, olenko vihainen Jumalalle, olenko hyväksynyt Ingan kuoleman, olenko katkera. Mä sitä en varmaan ole hyväksynyt. Ja ajatelkaapa siinä, kun me käydään lopuksi rukoilemaan. Ja tämä ystävä rukoilee, tiedättekö, musta surulintu lenti minun sisältäni. Se oli kuin västäräkki, se oli niin pieni. Ja mä sanoin miehelleni, kun me tultiin tänne, nyt minä haluan todistuksen siitä, että Jumala on parantanut minut tästä surusta, koska mä en itkenyt nyt. Ja sitten mä kerron teille toisen tarinan, kun Timo opettaa Jumalan sanaa. Minä en sillä tavalla sitä, nyt mä kerron teille toisen tarinan. Edelleen kirjoitan Jumalalle kirjeitä, kun mä tulee vaikeita. Niinpä mulle marraskuussa tuli vaikea aika, tai oli pitkään ollut, että olin väsynyt ja kirjoitin Jumalalle, että mä Jumala olen väsynyt ja jopa uupunut. Isä, mikä minulla on, että voitko valaista vähän mun tilaa? Hän vastasi siihen, että hän kertoi, mistä se mun väsymys johtui. Hän tarkkaan kertoi sen minun ja mä tiesin, että se on totta. Hän sanoi, että sä saat takaisin sen ilon, kaiken sen, mitä sinä olit ennen tätä kärsimystä. Sä tulet saamaan sen ja voiman. Ja eikä tässä kaikki, vaan käyn Peurungassa kerta viikkoon, maanantaisin. Ja mä näen joulukuun puolessa välissä unen, merkillisen unen. Mä oon siellä Peurungassa. Ja mulle kerrotaan, että täällä on kuule mies. Tänne on tullut mies, joka osaa auttaa. Ja hänelle voit varata ajan. Ja minä ajattelin, että jes. No sitten siinä eräs pariskunta mun vieressä ja mä ajattelin, jospa mä nyt heille vaikka kertoisin tätä omaa tarinaani. Mutta samassa mä ajattelin, ei ne pysty mua auttamaan. Samalla tämä mies seisoo mun edessäni, se Peurungan mies tulee ihan mun eteeni ja sanoo, kuka täällä tarvitsee apua? Minä tarvitsen apua. Minä tiesin sen. Mistä sinä tiesit sen? Se on kerrottu minulle edeltäpäin. Eihän kukaan muu tiedä edeltäpäin mun elämäni kuin Jeesus.
Kun Raamattu sanoo, niin kuin ainoakaan päivä on tullut, olen minä piirtänyt sun elämäsi kätteni hipiään. Halleluja. Hän lähtee siitä pois. Ei ole portaita eikä mitään. Hän nousee ylöspäin. Mä katsoin hänen jälkeensä ja hän sanoi vielä mennessään, minä autan sinua. Tulee jouluaatto. Mä olin ihan uupunut. Mä en saanut yöllä paljon nukuttua. Ja Herralle tuskailin, että miten mä selviän aatosta, tulee mun perheeni sinne. Ja kun ainahan me äidit yritetään peittää lapsilta väsymystä ja sitä, että on vähän kurjaa. Että ollaan tosi iloisia, kaikki on hyvin. Ajatelkaa, se ovikello soi silloin jouluaattona. Se kaikki oli poissa. Minä autan sinua. Hän oli paikalla, hän auttoi, mutta otettiin kaikki pois. Sitä ei ole tullut sen jälkeen. Ja joulupäivän aamuna minä olin siellä kotona vuoteessa. Mä ei tullut yhtään rukousta, mutta vaan ylistin Jumalaa siitä, mitä hän on tehnyt. Hän on voimallinen Jumala. Hän tekee, niin kuin Raamattu sanoo, hän tekee ihmeitä ilman määrää. Ja kun täällä sanotaan psalmi 18 ja 7, silloin minä huusin hädässäni Herraa. Kutsuin avuksi Jumalaani. Ääneni kantautui hänen temppelinsä. Ja hän kuuli minun huutoni. Ja toinen yhden enää pienen sen, kun olin tää edesmenneen mieheni kanssa. Ja hän oli viikonloppu alkoholisti. Hän ei ollut väkivaltainen, mutta alkoholi muuttaa ihmistä, eikä mä pelkäsin. Mä näin sen pimeyden aina hänen silmissään. Ja siellä mä lastenin kanssa nukuin eräänä sunnuntai vastaisena yönä vai joko lauantai vastaisena, jompikumpi. Mä olin hereillä ja yhtäkkiä mä kuulen höyhenen kevyet askeleet siellä eteisen käytävällä, siellä makuuhuoneen oven takana. Mä sanoin isälle, isä, kuka tuolla eteisessä kulkee? Siellä on minun enkelini, jonka minä olen lähettänyt varjelemaan teitä. Raamatun kohta. Hän antaa enkeleiden käskyn varjella teitä, missä ikinä kuljette. Ja tämä korkeudesta hän ojensi kätensä ja tarttui minun. Hän veti mut ylös syvistä vesistä. Psalmi 18, jae 17. En voi mitään muuta tänä päivänä kuin kerskata siitä, mitä Jeesus on tehnyt. Mä muistan aikoinaan, olin tapaamaan Hilja Aaltosta. Herra pyysi häntä että mä lähden tapaamaan 2002, mutta koskaan häntä nähnyt. Hän sanoi minulle, kun hän alkoi rukoilemaan mun puolesta, lähde kertomaan ihmisille, mitä Jumala on tehnyt sinun elämässäsi. Eikä hän tehnyt yhtään mitään mun elämästäni. Siitä vuosien myöhemmin mä sain rohkeuden lähteä. Mutta nyt, rakkaat, olkaa siunattuja, sillä Herra voimallinen täällä meidän keskellä. Aamen. Lauletaanko me kaikki yhdessä? Lauletaan yhdessä itse ja sitten se yhdessä se valta. Otetaan tämä sitten yhteensä. Joo. Mikä se on? Mitä me lauletaan? Se valtaa nyt. No niin, se. Mutta otetaanko se yhdessä? Riitta. Lauletaan tähän yksi laulu. Sitten yhdessä. Siitä lauletaan vielä yhteinen laulu. Se käy justiin tänne. Valta mun sydämen Jeesus, sinua palvelemaan, niin että kokonaan sulle elämä tahtoo.
kaikkeni sulle mä annan, oi rakkain Jeesukseni. Puutteeni etesi kannan, sytytä sydämeni. Elämäin kokonaan käyttää, työssäsi tahdon mä vain. Tiesi voit mulle sä näyttää, kallein se mulle on vain. Siis sulle kaikkeni annan, oi rakkain Jeesukseni. Puutteeni etesi kannan, sytytä sydämeni. Tyhjänä heikkona vielä, odotan henkeäsi. Yksin en kestä mä tiellä, valta mun sydämeni. Niin silloin kieleni kiittää, riemuiten Jumalani. Taivaisen vuorohon niittää, sävelet sydämeni. Otetaan vielä yhdessä laulu 311. Yksin en kulje en hetkeäkään. Onkohan se niissä sama? Eikö tarkoita muiden kielellä? Sama se on. Sama. Eikö se ole 311 siellä? Joo, hyvä. Yksin en kulje en hetkeäkään, vierelläin aina mä Jeesuksen näen. Suojellen varjellen, nostaen auttaen, kanssain hän käy kautta maailman tän. Suojellen varjellen, nostaen auttaen, kanssain hän käy kautta maailman tän. Murheet kun murtavin sydämäni, silloinkin läsnä on mestarini. Lohtua taivaan, tuo pyhän vailaan, kyynelet kaikki pois kuivailemiin. Lohtua taivaan, tuo pyhän vailaan, kyynelet kaikki pois kuivailemiin. Hiljaisen hetken kun Herra asuu, silloin mä muistan oi verensä muu. Hinta on sieluni, oi rakas mestari. Synteini tähden on haava sinua. Hinta on sieluni, oi rakas mestari, synteini tähden on haava sinua. Kiusaus korpeen synkeähän, tieni jos johtaa käy vierelläin hän. Yksin en taistelee, suurta on tietää se. Nyt kun mä ylläin myrskyä vähän, yksin en taistele, suurta on tietää se. Nyt kun mä ylläin myrskyä vähän, yksin en kulje en hetkeäkään, vierelläin
aina mä Jeesuksen näen, ylistys ylhäiseen, parhaimman paimenen. Rakkaus suuri jok on syömessäin, ylistys ylhäiseen, parhaimman paimenen. Rakkaus suuri jok on syömessäin. Tässä laulussa, mitä laulettiin tässä tutussa hyvässä hengellisessä lauselussa, yksinen taistele, suurta on tietää se, yön kun mä yllään näen myrskyä päällä. Varmaan olet joskus ja ehkä tällä hetkelläkin elämässäsi koet olevasi myrskyjen ja taistelujen keskellä. Ja mihin ne meitä pakottavat, ne myrskyt ja taistelut? Ne pakottavat meitä rukoukseen, huutamaan apua Jumalalta. On sanottu niin, että kaikkein paras rukous onkin se, mitä siellä Jerusalemin pääsiäisjuhlilla kansa rukoili, kun Jeesus tuli, että Hosianna, joka tarkoittaa, että Jeesus auta. Herra, auta minua. Ja ehkä joskus olet ollut elämässäsi tilanteessa, jossa olet kauan aikaa joutunut kamppailemaan jonkun vaikeuden kanssa. Pitkään jatkunut raskas elämäntilanne ahdistaa ja voi lopulta johtaa toivottomuuteen. Minä luen täällä yhden tämän huomisen päivän evankeliumeista. Luen ja puhun sen pohjalta sitten vähän lisää. Eräs mies väkijoukosta vastasi hänelle: opettaja, minä toin poikani sinun luoksesi. Hänessä on mykkähenki. Se ottaa hänet valtaansa missä vain ja se paiskaa hänet maahan ja hän kuolaa ja kiristelee hampaitaan ja menee aivan jäykäksi. Pyysin, että opetuslapsesi ajaisivat hengen pois, mutta heistä ei ollut siihen. Silloin Jeesus sanoi heille: voi tätä epäuskoista sukupolvea, kuinka kauan minun on vielä oltava teidän keskuudessanne, kuinka kauan minun pitää kestää teitä, tuokaa poika minun luokseni. He toivat pojan Jeesuksen luo. Jeesuksen nähdessään henki heti kouristi poikaa ja tämä kaatui, kieriskeli maassa ja kuolasi. Jeesus kysyi pojan isältä, kuinka kauan hänellä on ollut tämä vaiva. Pienestä pitäen, vastasi mies. Henki on monet kerrat kaatanut hänet jopa tuleen ja veteen, jotta saisi hänet tapetuksi. Sääli meitä ja auta, jos sinä jotakin voit. Jos voit, vastasi Jeesus. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Silloin pojan isä heti huusi: minä uskon. Auta minun epäuskoani. Kun Jeesus näki, että väkeä tuli aina vain lisää, hän käski saastaista henkeä sanoen: mykkä ja kuurohenki, minä käsken sinua, lähde pojasta, äläkä enää mene häneen. Henki huusi, kouristi poikaa rajusti ja lähti hänelle. Poika jäi makaamaan elottoman näköisenä ja monet sanoivatkin, nyt hän kuoli. Mutta Jeesus tarttui häntä kädestä ja auttoi hänet jalkeille ja hän nousi. Kun Jeesus sitten oli mennyt sisään, niin vain opetuslapset olivat paikalla. Nämä kysyivät häneltä, miksi emme kyenneet ajamaan sitä henkeä pojasta. Hän vastasi, tätä lajia ei saa lähtemällä muuta kuin rukouksella. Tässä on meille kuvattu tämmöinen pitkään jatkunut raskas elämäntilanne, joka oli lopulta
mennyt ihan toivottomuuteen asti. Jos joku sinun läheinen ystäväsi tai on vielä mikä niin kuin rankempaa, niin oman perheen jäsen kärsii tai siellä on joku pitkään jatkunut raskas elämäntilanne, se voi todellakin tuntua ylivoimaiselta, jopa toivottomalta tilanteelta. Ja jos se on sinulle läheinen, niin sinä varmasti haluat saada hänelle kaiken mahdollisen avun. Juuri niin menetteli myös tämä isä, josta tuo evankeliumiteksti kertoo. Hänen poikansa oli syystä tai toisesta joutunut demonisen voiman otteeseen. Ja tämä voima oli usein myös vahingoittanut poikaa. Ymmärrämme, että isän tuska pojan puolesta oli hyvin suuri. Ja nimenomaan sen takia, että hän isänä koki olevansa voimaton auttamaan lastaan. Se on kaikkein kipein tilanne varmasti. Varmasti isä oli myös rukoillut lapsensa puolesta. Kuitenkaan hän ei ollut vielä tullut autetuksi. Mutta isä oli kuullut Jeesuksesta ja hänen ihmetöistään. Siksi hän päätti tarttua tähän viimeiseen oljenkorteen, lähteä hakemaan apua Jeesukselta. Mutta Jumala valmisti merkillisellä tavalla tämän isän sydäntä avun vastaanottamiseen. Nimittäin antamalla hänen kokea vielä yhden pettymyksen. Vielä yhden pettymyksen. Jeesuksen poissa ollessa opetuslapset yrittivät karkottaa pojasta pahan hengen, mutta eivät siinä onnistuneet. Heistä ei ollut siihen, totesi pettynyt isä Jeesuksen kohdatessaan. Voimme siis sanoa, että käynnissä oli aivan tyypillinen herätyskokous. Myös epäusko oli läsnä. Kun me oikein rehellisiä olemme, eikö juuri siitä ole kysymys, kun järjestämme hengellisiä kokouksia. Me puhumme Jumalan voimasta, mutta sydämissämme voi samanaikaisesti olla myös epäuskoa. Ja on hyvä myöntää se, mikä on totta Jumalan edessä. Mistä johtuu, että tämmöistä epäuskosta asennetta on? Olemmeko liian vähän nähneet Jumalan ihmeitä ja siksi emme jaksa uskoa ihmeisiin, vaan mistä on kysymys? Sitä sopii pohtia. Mutta onko niin, että joskus Jeesus aivan tarkoituksella näyttää meille sen, kuinka onnettoman vähän meillä on uskoa, kuinka vähäistä se on? Näyttää siltä, että Jeesus ei tuossa tilanteessa valinnut uskoa myöskään opetuslapsiinsa, kun hän tuon miehen kohtasi, vaan pikemminkin nuhteli heitä heidän epäuskonsa tähden, sanoen, voi tätä epäuskoista sukupolvea, kuinka kauan minun on vielä oltava teidän keskuudessanne, kuinka kauan minun pitää kestää teitä. Ja minä ajattelin sitä, että mitä mahtuu tuosta isästä tuntua, kun hän tässä tilanteessa oli. Oliko hänen maailmansa ihan romahtamaisillaan? Tuo tapahtuma kuitenkin osoittaa sen, kuinka paljaana ja täysin toivottomana sairaanpojan isä oli Jeesuksen edessä. Juuri se, että me olemme paljaana, että me olemme voimattomina Jumalan edessä, se on otollinen tila Jumalan edessä. Juuri se, että kaikki omat mahdollisuudet ovat poissa. Se on kaikkein otollisin tilanne siihen, että Jumala saa osoittaa suuren voimansa. Jeesus saa ilmaista oman voimansa. Tuo mies ilmaisi sydämensä tilan Jeesukselle sanomalla, sääli meitä ja auta meitä, jos sinä jotakin voit. Me tiedämme, että Jeesus oli sellainen, että hän sääli ihmisiä. Hän sääli niitä ihmisiä siinä elämässä, kun heillä ei ollut ruokaa ja kuinka he olivat
paimenta vailla, lohduttomina. Hänen tuli heitä sääli. Tänäkin päivänä Jeesus säälii kaikkia kärsiviä ja tahtoo jokaista auttaa, joka hänen puoleensa kääntyy. Mutta pojan isä tässä tilanteessa, hän oli niin rehellisen suora myöskin epäuskossaan, että hän sanoi, että jos sinä jotakin voit. Hän sanoi nämä sanat Jeesukselle. Yleensä me ajattelemme, että paranemista ei tapahdu siksi, että emme jaksa uskoa, että Jumala voi meidän kauttamme toimia. Mutta teksti osoittaa, että sairaanpojan isä meni epäilyssä vielä pidemmälle. Hän epäili myös Jeesuksen mahdollisuutta auttaa. Niin pettynyt ja epätoivoinen hän oli. Ja ajattelin sitä, että jos ei tällaisia kertomuksia, jotka ovat tosia, eivät vain kertomuksia, jos ei tällaisia tosikertomuksia Raamatussa olisi, niin miten jaksaisi semmoinen ihminen, joka todella on ihan äärettömän pettynyt ja joka meinaa musertua. Mutta ne on kirjoitettu meille opiksi, että me näkisimme, että ei ole sellaista tilannetta, jossa Jumala ei voisi auttaa. Niin kuin tässä sanotaan, että Jeesus sanoi tälle miehelle, joka sanoi, että jos sinä jotakin voit, että jos voit, vastasi Jeesus, kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. No, voi olla, että silloin kun olemme äärimmäisen vaikeassa tilanteessa, me ei yksinkertaisesti jaksa uskoa. Mitä silloin pitäisi tehdä? On yksi keino. Painaudu lähemmäksi Jeesusta. Painaudu lähemmäksi Jeesusta. Psalmissa 91 sanotaan, että koska hän riippuu minussa kiinni, niin minä pelastan. Koska hän tuntee minun nimeni, niin minä suojelen häntä. Jeesus ei koskaan hylkää ihmistä, joka voimattomana tulee hänen eteensä. Eikä Jeesus myöskään tuominut isää hänen epäuskonsa tähden. Eikä hänen epäuskonsa estänyt Jumalan poikaa auttamasta Jumalan parantavan voiman toimista. Miksi näin? Siksi, että jaksamme me kuinka paljon tai vähän uskoa siihen, että Jumala rakastaa meitä, niin hän rakastaa meitä. Jumala rakastaa sinua. Jumala rakastaa sitä, että hän saa auttaa sinua. Jumala rakastaa sinua, että hän saa antaa syntisi anteeksi ja samoin minunkin synti. Jumala rakastaa sitä, että hän saa auttaa sinut kerran perille taivaan kotiin asti. Jeesus sanoi ylimmäispapillisessa rukouksessa, kun hän rukoili isää, hän sanoi, että Isä, minä tahdon, että ne, jotka olet minulle antanut, olisivat kanssani siellä, missä minä olen. Siellä he näkevät minun kirkkauten, jonka sinä olet antanut minulle, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman luomista. Jeesus rakasti isää ja isä rakasti sitä, että hänen poikansa oli valmis hänen tahtonsa toteuttamaan, olemaan uskollinen kuolemaan asti meidän tähtemme, menemään ristille. Ja että Jeesus todellakin tahtoo, että me saisimme kerran olla hänen kanssansa. Siellä, missä hän on, ikuisesti nähdä hänen kirkkautensa ja ylistää häntä sydämemme puhdasta. Ei Jumala tule koskaan, kun me täällä elämme ja vaellamme, ei hän tule mittaamaan meidän uskomme määrää ja vasta sen jälkeen tee päätöstä, tahtooko hän meitä auttaa. Jumala näkee, mitä me kaipaamme ja millaista apua me tarvitsemme. Minusta on ihana sana Matteuksen evankeliumin 6. luvussa, Jeesus sanoi, että
Teidän taivaallinen Isänne tietää, mitä te tarvitsette ennen kuin häneltä anottekaan. Jumala tietää, Jumala ihan tarkalleen tietää sen ja joskus se voi olla vitsaakin ja joskus se voi olla sitä, että hän panee meidät odottamaan ja kipuilemaan. Mutta hän tietää meidän tilanteemme, hän kantaa meitä, hän auttaa meitä, hän vie sen vaikean tilanteen yli. Ja sitä suurempi on ilomme, kun me saamme avun siihen asiaan ja tuo Jumalan vastaus tulee. Mutta joskus se vie aikaa. Meidän on odotettava kärsivällisesti. Mutta emme tarvitse ikinä lopulta kuitenkaan pettyä Jumalaa, niin kuin ei tarvinnut tämäkään isä, vaikka hän kävi nuo syvät pettymyksen tunteet läpi. Hän kuitenkin sai avun. Jumalan poika ei milloinkaan kulje apua tarvitsevan ohi. Siitä saamme olla varmat. Koska hän rakastaa meitä, hän tahtoo aina auttaa meitä, kun vilpittömästi sitä pyydämme. On eri asia, mitä me itse koemme, niin kuin minäkin koen monesti, että olen niin kurja, olen niin kylmä, olen niin huono omasta mielestäni Herran edessä, että en ansaitse sitä, että hän minua auttaisi ja armahtaisi. Mutta Jumala on rakastanut niin paljon maailmaa ja myöskin minua, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, jäisi hänen apuansa vaille ja joutuisi kadotukseen. Sehän on tuossa sanottu. On mielenkiintoista. Minä pikkusen aikaa vielä jatkan. En nyt edesmennyt suuresti kunnioitettu pastori Matti Vuolanne sanoi aikanaan, hän oli hyvin venäjän kielen tuntija, niin hän sanoi, että sillä niin on Jumala maailman rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa, niin venäjän kielessä se antaa on daal. Mutta sitten se sanoo, että tässä kohdassa on at daal, joka tarkoittaa niin kuin heittää pois, hyljätä. Jumala heitti Jeesuksen ristille, Jumala hylkäsi Jeesuksen, että sinua ja minua ei hyljättäisi, vaan että me saisimme kaiken sen armon ja avun, mitä tarvitsemme. Sinä havaitset vaivan ja tuskan, sinä otat sen oman käteesi huomaan. Sinulle onneton uskoo asiana, sanotaan Psalmissa 10 ja 4. Me saamme, me onnettomatkin, uskoa asiamme hänelle. Uskoa sen, että hän näkee meidän vaivamme ja meidän tuskamme. Hän ottaa sen oman kätensä huomaan ja hän auttaa meitä. Silloin kun tuntuu, että Jumalan apu viipyy liian kauan, emmekä jaksa sitä ymmärtää, vaan joudumme vain odottamaan, niin uskon kuitenkin niin, että juuri tämän odottamisen ja kipuilemisen kautta hän kasvattaa meidän uskoamme. Ihmeen salatulla tavalla meidän uskomme kasvaa ja vahvistuu. Meillä on yksi veri meidän semmoisessa rukousyhteydessä, joka on 5 selkäleikkausta käynyt läpi ja 6. odottaa nyt, jolla rukoilevat hänelle parantumista monta kertaa. Ja Herra ei ole hyväksi häntä nähnyt parantaa vieläkään. Mutta annas olla, kun hän avaa suunsa rukoukseen. Silloin me kaikki ymmärrämme ja näemme sen, miten syvää työtä Jumala on tämän kipukoulun kautta tehnyt tämän veljen sydämessä. Ja hän on saanut olla meillekin siunaukseksi ja odotamme sitä päivää, kun Jumala hänet lähettää vielä takaisin elopellolle. Hän saa varmasti olla voittamassa sieluja Herralle. Hän on niin syvällä siinä uskossansa. Mutta Jumala kuitenkin todellakin tahtoo ja voi meitä jokaista auttaa. Ja ehkäpä juuri silloin, sillä hetkellä, kun tuntuu kaikkein vaikeimmalta, hän sanoo sydämellesi, sinunkin sydämellesi, lapseni, älä pelkää, älä hätäile. Sinun asiasi on vireillä
Odota vielä hetkinen, niin saat vastauksen. Mekin saatamme joutua sanomaan, niin kuin tuo evankeliumin mies, Herra, minä uskon, auta minun epäuskoani. On hyvä tunnustaa sekin, että se oma usko ei riitä. Jumala on paljon suurempi kuin meidän epäilevä sydämemme, eikä hän jätä eikä hylkää meitä missään vaiheessa. Mitä vaikeampi meidän tilanteemme on, sitä lujemmin hän meitä tukee ja meistä huolta pitää. Ja kyllä se kuulkaa niin on, ainakin minä haluan uskoa niin, kun eräs vanha lähetyssaarnaaja, tätiän oli kauan aikaa Kiinassa lähetystyössä, hän sanoi sen yhden Raamatun kohdan, että hyvä oli minulle, että minut nöyrytettiin, niin minä opin sinun käskysi. Niin hän sanoi, että siinä kohdassa se käsky tarkoittaa evankeliumia, että niin opin evankeliumin, kun minut nöyrytettiin. Vaikka meitä nöyrytetään, vaikka parantumisen sairaudusta ei aina tapahtuisikaan, tai Jumala johonkin muuhun hätämme vastaisi, niin saamme kuitenkin heittäytyä hänen varaansa. Uskoa siihen, mitä Pietarin kirjassa sanotaan, heittäkää kaikki murheenne hänen kannettavakseen, sillä hän pitää teistä huolen. Jeesus on erikoistunut vaikeisiin tilanteisiin. Ja silloin kun meidän uskomme horjuu, silloin hän on kaikkein lähimpänä meitä ja tahtoo meitä rohkaista. Tänäänkin saamme jättää kaikki asiamme hänelle ja hän on myöskin voimallinen tekemään ihmeitä. Hän on voimallinen nostamaan ja vapauttamaan meidät kaikenlaisesta ahdistuksesta. Jesajan kirja 41 ja 10 siihen lopetan. Älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälyile ympärillesi. Minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua. Minä autan sinua. Minä tuen sinua vakaalla, lujalla kädelläni. Huomaatko, miten ihmeellinen kohta? Tässä on koko ajan tämmöinen minä-sinä-suhde. Älä pelkää, älä sinä pelkää. Minä olen sinun kanssasi. Minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua. Minä tuen sinua. Minä autan sinua. Ilmetään rukoukseen. Onko jotakin semmoisia aiheita, mikä haluaisit, että meillä on mahdollisuus ehtoollisenkin jälkeen sielunhoitoonkin sitten lopuksi, mutta jos on joku semmoinen akuutti rukousaihe, joka haluatte nyt tässä yhdessä tuoda, niin sitten voitte kyllä sanoa sen. Mennään rukoukseen ja jos Herra antaa jonkun kuvan tai jonkun rohkaisun sanan, niin senkin jakamisen on mahdollista, mutta pidetään kuitenkin lyhyenä, kun tämä tilanne on mennyt, niin kello on jo paljon. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saamme tulla sinun eteesi. Herra, me haluamme, tai ainakin minä haluan ja minä uskon, että monet täällä haluavat, että kaikesta huolimatta sanoa, että Isä, tapahtukoon sinun tahtosi. Tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä niin kuin taivaassa ja minun elämässäni. Ja pyhitetty olkoon sinun nimesi. Herra, anna minun elämäni, anna meidän elämämme olla sellaista, jonka kautta sinun nimesi tulee kirkastetuksi ja pyhitetyksi. Ja Isä, sillä ihmisellä, joka tänään on kivun keskellä, niin kiitos siitä, että sinä kuljet siinä rinnalla. Yksin en kulje, en hetkeäkään. Vierelläin aina mä Jeesuksen näen, suojelen, varjelen, nostaen, auttaen, kanssain hän käy kautta maailman tähän. Kiitos Jeesus, että sinä olet lähellä ja kiitos Herra, että sinulla on hyvä suunnitelma meidän jokaisen elämään varten. Ja me tahdomme tänään myöskin, niin ensinnäkin Herra, anna meille meidän syntimme anteeksi. Kaikki syntimme Jeesuksen nimessä ja vedessä. Ja kun ehtoollisetkin käymme, niin että saamme siinäkin vielä jättää itsemme sellaisena sinun käsisi. Ja Herra, se mikä sinulla on suunnitelma
tätä viimeistä aikaa varten, mitä me elämme, millä tavalla sinä tahdot käyttää meitä ominasi, niin tässä olemme. Varusta sinä voimallasi, anna sinä meille alttiutta tehdä sinun tahtosi. Herra, että me antaisimme kaiken kunnian ja ylistyksen sinulle. Kun Raamattu sanoo, että henki on se, joka eläväksi tekee, ei lihaa mitään hyödytä. Ja Herra, kiitos siitä, että sinä pidät meidän lihamme ja lihalliset halumme ja kaiken kerskauksen ja ylpeyden meistä kaukana. Ja murskaat sen ja annat meille sinua ylistävän sydämen. Kiitos Jeesus, että kohtaat meitä. Meillä ei ole paljon sanoja, kun me sun edessäsi olemme, mutta Herra, tule ja kosketa meitä ja armollasi. Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Miten sitten jatketaan?